Kiitos Teemulle tästä oikein hyvästä katsauksesta itse asiassa tähän aiheeseen liittyen. Ja nyt edustan tätä käypähoito-suosituspäivitystyöryhmää täällä ja yritän luoda katsauksen tähän aika laajaan ja todella niin kuin yli varmaan toistasataa sivua tätä asiaa, jos sen niin kuin printtaisi ulos, niin näihin keskeisiin asioihin. Ja keskityn ehkä tähän dyslipidemian kohderyhmään ja sen tunnistamiseen tässä alussa ennen kaikkea. Ja kerron hieman mitä uutta riskinarvioinnista tai miten sitä tässä päivityksessä on huomioitu, sitten jonkin verran elämäntapahoitoasioista ja sitten tästä varsinaisesta lääkehoitoasiasta. Ja tässä on se periaate, että näytön aste pitää olla riittävä, että käypähoito huomioi näitä suosituksessaan näitä tutkimuksia. Ja tässä on meidän kokoonpano, eli Timo Strandberg ja Mikko Syvänne erittäin keskeisessä roolissa. Ja sitten, niin kuin näkyy, niin Tiina Laatikainen oli meillä mukana sitten KTL:n puolesta. Ja sitten muita eri alojen asiantuntijoita, ja voitte myöhemmin tutustua tarkemmin heidän niin kuin taustoihinsa. Mutta tämä kuva ei kuulu käypähoitosuositukseen, mutta kuvastaa tätä ongelmakenttää, jota yritetään hahmottaa käypähoidolla. Eli meillä on valtimotaudin ilmentymä täällä jossain, ja siihen vaikuttaa hyvin voimakkaasti ihmisen ikä, joka ei ole modifioitava riskitekijä. Sitten meillä on paljon muita riskitekijöitä, jotka liittyy elämäntapoihin, geeneihin, sukupuoleen, lääkitykseen, ruokavalioon, jne., joita ei tässä nyt käsitellä. Ja sitten on tietty osuus tästä riskistä, joka liittyy veren lipideihin, ja se on hyvin suuri osa tästä valtimotaudin riskistä. Ja mitä nuorempi henkilö, niin sitä pienempi osuus on dyslipidemian aiheuttamaa riskiä, mitä vanhempi henkilö, niin sitä suurempi, ja ne yksilölliset tekijät tätä määrää. Ja sitten meillä on tietty osuus, jota me voidaan näillä perushoidoilla, eli elämäntapahoidoilla hoitaa, ja sitten esimerkiksi statiinilääkkeellä hoitaa. Ja sitten meillä on vielä hankalampi dyslipidemia, jonka hoitoa voidaan, johon voidaan vaikuttaa tämmöisellä kombinaatiohoidolla ja hyvin targetoidulla hoidolla. Ja tätä kaikkea yritetään hahmottaa tässä suosituksessa. Ja on lähdetty siitä, että meillä on niin kuin tätä yleistä väestöä koskevat toimenpiteet, miten otetaan huomioon tämä dyslipidemia esimerkiksi ruokailun, joukkoruokailun tai jokaisen yksilön ruokailun suhteen, ja heitä ei todellakaan koske niin kuin tämmöinen lääkehoitoajattelu, vaan yritetään ajatella tätä kansanterveyttä myös tässä suosituksessa. Sitten meillä on potilaita, jotka tai dyslipidemiaa sairastavia, jotka on muuten terveitä, mutta suuressa riskissä, heitä koskee sitten, heitä on niin kuin tietty joukko tästä populaatiosta, ja heidät tulisi sieltä tehokkaasti perusterveydenhuollossa ja jokaisessa hoitopisteessä tunnistaa ja saattaa niin kuin riittävän elämäntapahoidon ja mahdollisesti lääkehoidon piiriin. Ja sitten ne, vielä ne pienempien joukko, joka on erittäin suuressa riskissä, joilla jo mahdollisesti on valtimotauti, jotka vaatii erittäin intensiivisiä toimia tämän dyslipidemian hoitamiseksi. Mutta lähdetään tämmöistä positiivista ajattelusta, ja tähän suositukseen haluttiin ottaa se mukaan. Eli miten me voidaan niinku tukea sitä ihmistä ajattelemaan, että miten heidän terveytensä on niinku kohtuullisen hyvällä tasolla, millaiset tekijät siihen liittyy. Eli tavallaan näitä elämäntapa-asioita, ruokavaliota, alkoholiin liittyvää asiaa, liikunta. Ja sitten tämä niinku uusi, kaikissakin suosituksissa esiin tuleva riittävä uni ja lepo. 80-luvulla aina oli hienoa, kun oli mahdollisimman vähän nukkuva, ja nykyään on asia käännetty toisinpäin, että enää ihalla Margaret Thatcheria, joka nukkuu 3 tuntia yössä. Ja sitten tämä painoindeksiasia on nyt todella keskeinen ja on tullut tässä päivän aikana jo esiin. Verenpaineasia on tärkeä kokonaisriskin kannalta, erittäin tärkeä riskitekijä valtimotaudille. Ja sitten nämä tämmöiset vanhat kokonaisluvut näissä kolesteroliasioissa, niin kuin Teemun esityksessä tuli esiin, niin katsottiin sitä väestönosaa, joka oli saavuttanut LDL-tavoitteen alle 3, niin se pätee todella tälleen niin kuin väestössä yleisesti, mutta ei sitten enää näissä meidän korkeariskin potilaissa. Ja riskin arviointi ei ole sinänsä muuttunut mihinkään, että se on
FinRiski-laskurilla lasketaan niille henkilöille, jotka eivät muun tilanteen, muun sairauden takia kuulu jo korkeaan riskiin. Eli FinRiski-laskuria käytetään tavallaan semmoisen niin sanotusti terveen oloisen ihmisen riskin arviointiin. Se, mitä me ei vielä oikein hyvin osata arvioida, että mikä se kokonaisriski tulee olemaan elämän aikana niille nuoremmille henkilöille, joiden esimerkiksi dyslipidemia on vaikea, koska nämä aliarvioi nämä riskilaskurit voimakkaasti sellaisen henkilön riskiä. Heidän suhteellinen riski on korkea ja sitä pitää ehkä niin kuin ajatuksellisesti pohtia. No, on otettu huomioon tämä tämmöinen eurooppalainen linja ja me ei olla lähdetty mitenkään keksimään uudelleen näitä asioita, mutta sitten tässä suosituksessa on sitten otettu jonkin verran kantaa myös siihen, että ihmiset tutkituttaa paljon muitakin asioita, eli nyt nykyään osa ihmisistä tuntee nämä geneettiset varianttinsa, niitä voi esimerkiksi tilata ulkomailta tämmöisen riskipaneelin. Englannin biopankki on tehnyt tutkimuksen, jossa on tutkittu oliko se yli 24 000 erilaista snippiä, jotka vaikuttaa, geneettistä varianttia, jotka vaikuttaa valtimotaudin riskiin, ja sen perusteella pystytään niin kuin muuttamaan riskiä joko suuremmaksi tai pienemmäksi siihen nähden, mikä se perinteisten riskitekijöiden osuus on. Mutta nämä biomarkkerit, niin nämä ei muuta sitä meidän perussanomaa, eli tarvitaan se perushoito niiden vanhojen riskitekijöiden pohjalta, ja näiden antiriskinarvion tulee täsmentymään tulevaisuudessa. Sama koskee eramideja ja muita tällaisia niin sanottuja uusia riskimarkkereita, joiden osalta meillä ei ole mitään tietoa, mikä niiden merkitys on hoidon tavoitteena. Ja riskiluokkia on tämä vanha 4, siis erittäin suuri riski on niillä, joilla on olemassa oleva sepelvaltimotauti tai joiden FinRiski-laskuri ylittää 15% riskin osalta tulevan 10 vuoden aikana. Sitten suuri riski on diabetes, munuaisten vajaatoiminta tai perinnöllinen dyslipidemia, johon liittyy valtimotaudin riski, ja FinRiski 10-15%. Ja sitten nämä kohtalainen riski menee tänne FinRiskin pienempään riskikategoriaan, ja sitten ne, joilla on hyvin vähän riskitekijöitä, niin he ovat sitten erittäin pienessä riskissä. Ja todella sitten lähtökohta on se, että riskiluokkien oma LDL-kolesterolin tavoite esitetään. Ja tämä perustuu siihen, että LDL-kolesteroli on se hoidon kohde näissä päätetapahtumatutkimuksissa ja suoraan kausaalisessa suhteessa siihen valtimotautiin. Ja tämä kaikki muut riskitekijät lipidien osalta on hyvin tärkeitä, mutta niiden osalta ei ole tehty tämmöisiä päätetapahtumatutkimuksia, niiden hoidon kohteita ei ole pystytty määrittämään. Meillä on mahdollisuus sanoa joitakin ApoB- tai non-HDL-kolesterolirajoja, joihin tähdätään, mutta ne on aika yhteneväisiä tämän LDL-kolesterolin suhteen. Ja täällä nyt sitten erityisen suuressa riskissä tavoitellaan pitoisuutta alle 1,8 millimoolia litrassa, ja jos ajattelee sitten, mikä on vastasyntyneen tai tämmöisen just, kuten puhuttiin verenpaineen osalta, niin luonnonkansojen LDL-kolesterolipitoisuus, niin se on selvästi tämän alle, että tämä on niin kuin aika tämmöinen konservatiivinen raja kuitenkin, ja todennäköisesti tulevaisuudessa tulee muuttumaan alaspäin. Suuressa riskiluokassa on 2,5, ja tässä väestötasolla 3, ja tämä tarkoittaa, että jos statiinien käyttäviä joukossa on 70%, kun se oli saavuttanut tämän 3, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että ollaan hoitotavoitteessa, vaan ollaan väestön kolesterolitavoitteessa, joka ei välttämättä päde tässä statiinikäyttäjäryhmässä. Ja sitten me ollaan nyt sitten vielä päivitetty hieman sinne tätä tietoa tästä dyslipidemioista ateroskleroosin riskitekijöinä ja sitten tavallaan korostettu sitä, että tähän korkean HDL:n suojaavaan ominaisuuteen ei voi luottaa, että toki osalla henkilöistä HDL on suojamekanismi, mutta kenellä se on, niin se arvo ei kerro, vaan pitäisi olla HDL:n funktiotutkimus silloin, ja joita ei ole saatavilla. No, hoidon tärkeimmät kohderyhmät on toki nämä erityisen suuren riskin ryhmät, joita tuossa just äsken luettelin jo muutenkin. Ja nämä
tavoitteet koskee erityisesti heitä. Ja erityisen suuren riskin henkilölle voi miettiä kolesterolin, LDL-kolesterolihoidon tehostamista jopa tilanteessa, kun hänellä on saavutettu jo tämä taso 1,8, mutta tapahtumat jatkuvat edelleen. Täällä on tämmöinen interaktiivinen kaavio tukemaan tätä niin kuin riskin tunnistamista. Eli jos meillä on niin kuin diagnosoitu sairaus, niin päästään suoraan tänne suuren riskin ryhmään. Mutta jos tämmöistä sairautta ei henkilöllä ole, niin siirrytään tähän FinRiski-laskuriin suoraan. Ja sen perusteella päästään joko suureen riskiin, eli silloin yli 10% FinRiski-pisteet, tai sitten pieneen riskiin sen alle. Tämmöistä laskuria voi perusterveydenhuollossa sitten käyttää. Ja sitten FinRiski on tietenkin tämä vanha tuttu, joka arvioi tätä sydäninfarktin tai sepelvaltimotaudin, aivohalvauksen tai kumman tahansa riskiä 10 vuoden aikana. Ja niin kuin muistatte, niin täällä on tämmöiset vähän niin kuin vanhanaikaiset riskitekijät, että täällä on se HDL-kolesteroli ja sitten täällä on huomioitu diabetes, kyllä ei, ja sukuhistoria, mutta ei näitä uudempia riskitekijöitä. No, jos henkilöllä on pieni riski, niin sitten täällä on taulukko, interaktiivinen taulukko, josta voi sitten katsoa näitä tavoitteita sen mukaan, onko hän erityisen pienessä riskissä tai siinä pienen riskin ryhmässä. Ja jos sitten LDL-kolesteroli ylittää 5 millimoolia litrassa, niin täällä on sitten mahdollista harkita elämäntapahoidon lisäksi lääkettä, mutta tämä on siis yksilöllinen hoitopäätös jokaisen kohdalla. Sitten suuren riskihenkilöillä nämä samat LDL-kolesterolin rajat ja joko tämmöinen erityisen suuri riski tai sitten suuri riski, niin täällä on sitten periaatteessa elämäntapahoito kaikilla pohjalla ja sitten tämä lääkehoidon harkinta näissä matalamman LDL-kolesterolin ryhmissä, ja sitten täällä, kun se taso ylittää 2,5 millimoolia litrassa, niin tässä kohtuullisemmassa riskissä niin on lääkehoidon suositus, ja yli 1,8 millimoolia litrassa täällä suuremman riskin ryhmässä. Ja vaihtoehtoinen on sitten 50% lasku, jos nykyisillä hoitokeinoilla ei päästä riittävän matalalle tasolle. On myös kommentoitu tätä iän vaikutusta tähän riskinarvioon, ja nuorilla alle 40-vuotiailla tämä FinRiski siis toimi melko huonosti, koska tämä mittaa seuraavan 10 vuoden riskiä. Mutta sitten se riski joka tapauksessa tulee heillä olemaan erityisen suuri sitten, kun ikää tulee lisää, ja tämä täytyisi muistaa siellä vastaanotolla keskustellessa potilaiden kanssa. Ja sitten tätä suhteellista riskiä käyttämällä voi tavallaan kartoittaa sen nuoremman henkilön riskiä sairastua tulevaisuudessa. Toinen vaihtoehto on muuttaa tämä laskurissa tämä ikä 60 vuoden tasolla, jolloin sitten ne ikäriskipisteet tavallaan antaa sitten arviota siitä, mitä se tulevaisuudesta tulee olemaan. Iäkkäällä sitten päinvastoin, että ikä 90 vuotta tuottaa suoraan korkean riskin, mutta jos mitään merkkejä valtimotaudista ei ole ja kolesteroli on 2,6 LDL:n osalta, niin onko sitten mikään hoitotarpeen edes tämmöinen kova elämäntapaohjaus hänelle, niin se on aina hyvä kysymys. Ylihoitoa tulee välttää tässä ryhmässä. Jos sitten vertaillaan, miten tiukkoja olemme, niin olemme kyllä aika konservatiivisia. Statiinihoitoon soveltuvien henkilöiden määrä on paljon pienempi tässä eurooppalaisessa, johon tämä Suomikin kuuluu tässä suosituksessa, kun vertaa amerikkalaisiin vastaaviin hoitosuosituksiin. Ja sitä myötä myös tämä kyky vähentää valtimotaudin riskiä on pienempi. Mutta pyrimme sitten toisaalta välttämään sitä ylihoitoa, turhaa hoitoa, JNE, jotta tämä kohdistus niin kuin niihin henkilöihin, jotka sitä todella tarvitsevat.
Suosituksessa otetaan myös kantaa lasten valtimotaudin riskiin, ja tässä suositellaan tätä sepelvaltimotaudin ehkäisyä erityisesti tietenkin intensiivisillä elämäntapahoidoilla ja jatkoseurannan huomioimista semmoisilla lapsilla, joilla on familiaalinen hyperkolesterolemia, tyypin 1 diabetes tai sitten elinsiirron jälkitila. Ja sitten on annettu suositus lasten lääkehoidosta, ensisijaisesti statiinihoidolla, erityisesti kun näillä potilailla elämäntapahoidon jälkeen tämä LDL on yli 4. Ja periaatteessa tässä FH-taudissa jo tuosta kouluiästä lähtien. On nostettu esiin nämä 3 perinnöllistä dyslipidemiaa, ja johtuen siitä, että nämä ovat erittäin voimakkaita valtimotaudin riskitekijöitä, ja sitten toisaalta melko yleisiä, ainakin tämä FH-väestössä, ja tähän on kehitetty tämmöinen kliininen riskipistelaskuri, joka on hollantilaista alkuperää, niin tämä on tuotu tähän suositukseen tämä laskuri mukaan niin, että täällä voidaan sitten valita tästä sukutaustan ja esitietojen, kliinisten löydösten ja LDL-kolesterolitason mukaan sopiva ruksi, jolloin sitten täällä tulee henkilön pistemäärä. Eli suosituksesta pääsee suoraan laskemaan tämän FH-taudin riskipistemäärän, joka sitten myös kertoo, että onko kyseessä varma, todennäköinen, epätodennäköinen vai mahdollinen FH-tauti. Ja sitten suosituksesta löytyy ohjeet, miten toimia sitten sen jälkeen. Eli kenelle suositellaan geenitutkimusta, sukututkimusta ja miten sitten hoidetaan jatkossa. Sitten on harvinaisempi tyypin 3 dyslipidemia, eli familiaalinen beta-dyslipidemia, jossa dysbeta-lipoproteiinemia, jossa on myös erittäin korkea riski. Ja sitten tämä Suomessa pitkään tutkittu familiaalinen kombinoitu hyperlipidemia on päivitetty, koska on selvinnyt, että tämä ei ole mikään puhdas monogeeninen sairaus, vaan tämmöinen useamman geneettisen variantin kasauma, ja siihen liittyvää valtimotaudin tietoa on myös siellä kerrottu. Ja todella seulontaa näiden polygeenisten lipidivarianttien suhteen ei suositella, vaan tämä ilmiasu paljastuu potilaan lipidimittausten perusteella ja suvun valtimotaudin riskin perusteella, ja voidaan hoitaa sen mukaisesti. No, elämäntapahoidosta ei voi antaa mitään uutta erityistä tietoa. Kaikkihan tietää, mitä on terveellinen elämäntapa sinänsä, mutta niitä voi kohdentaa menemällä tämän interaktiivisen kaavion kautta tavallaan kysymykseen, joka on polttavin potilaan kohdalla, ja lähteä spesifisti keskustelemaan jostain tietystä ongelmasta potilaan kanssa. Ja silloin niin kuin tämmöinen niin kuin selaus ja tämmöisten niin kuin laajojen kokonaisuuksien läpikäyminen hitaasti on helpompaa, kun pääsee tästä niin kuin keskustelemaan tietystä yhdestä asiasta tarkemmin ehkä potilaan kanssa, ja siihen on ehkä mahdollista selvemmin vaikuttaakin. Ja interaktiivinen kaavio johtaa sitten tämmöisiin lisäpalleroihin, jossa on erilaisia kysymyksiä lisää. Ja tätä elämäntapaohjeistusta ei voi korostaa koskaan liikaa, tämähän on kaiken perusta. Mutta sinänsä vanhaa asiaa tässä noin 60 vuoden takaa, aivan selkeät nykypäivän ohjeet, kuinka ihmisen tulisi elää, jotta hän säilyisi terveenä. Ja täällä on jo huomioitu sekä paino, tyydyttynyt rasva, kasvisten käyttö, suolan käyttö ja sitten tämä liikunta ja ulkoilu. Ja näiden suositusten antaja, tämmöinen kolesterolitutkija Ansel Keys, elikin 100-vuotiaaksi ilmeisesti näitä noudattamalla. No, lääkehoidosta ei ole sinänsä ihmeellistä, että statiinit pidetään ykkössijalla tässä valtimotautien ehkäisyssä. On kerrottu lisää tehokkuudesta ja siitä erityisesti pienen riskin henkilöillä. Turvallisuudestaan pyrittiin antamaan ajantasainen katsaus, ja tämä koskee lihasoireita, diabetesriskiä ja sitten tätä riskiä, jos statiinihoidon lopettaa
tarpeettomasti. Etsetimibi on nostettu kakkoslääkkeeksi, kun valtimotaudin estonäyttöä statiinin lisänä on. Samoin on PCSK9 lääkkeistä, mutta näiden kustannushyötyprofiili on epäselvä. Sitten on tullut kanakimumabi, tulehduksen estolääke, mutta näitä ei voi riskien takia nykytilanteessa vielä suositella. Tässä statiinimyopatian kaavio, jota en nyt käy läpi, mutta se sieltä löytyy. Eli lihaskipuisen potilaan hoitoohjeet. Ja sitten diabetesriski statiinihoidon yhteydessä on käyty melko tarkasti läpi. Ja tässä nyt vain pääkohdat. Tarkoittaa sitä, että yksilöllisesti riskejä harkiten ja hoitaen voidaan statiinihoitoa pitää yleensä riskiä pienentävänä, vaikka verensokeritaso jonkin verran potilailla saattaa nousta. Mahdollisia haittoja on käyty läpi maksaentsyymien seuraamisesta, mahdollisista maksahaitoista ja näiden syövän neurokognitiivisten haittojen muiden mahdollisten riskien osalta, joista ei ole tullut lisänäyttöä tai lisäongelmista tietoa. Eli yksilöllisesti punnitaan nämä hyödyt ja haitat. Ja tämä etsetimibi on se kakkoslääke, joka voidaan yhdistää fibraatteja vain hyvin erityistapauksessa puhtaassa hypertriglyseridemiassa, joka ei ole valtimotautiriski yleensä. Ja sitten nämä PCSK9 estejät, erityisesti FH-potilaalla sekundaaripreventiossa. Ja näiden käyttö tarkentuu tulevaisuudessa. Näytönastekatsauksia on yli 20. Näitä voi sieltä käydä katsomassa. Ne on päivitetty. Lisätietosivuja on vielä enemmän erilaisista aiheista, joita ei ole siihen itse suositukseen mahdutettu. Mutta tähän oikeastaan päätän. Siellä on vielä paljon avoimia kysymyksiä ja näihin sitten palaamme seuraavan päivityksen yhteydessä. Kiitos. Kiitos oikein paljon, Niina.